Ei kun morjesta pöytään. Näkyyköhän sitä mitään, kun se on tuo etulinssi vähän pieni. Jospa sitä näkyy. Joopa joo, kylläpä kyllä. Sitäpä ollaan tiellä pellolla touhuamassa. Ja mitä tällä kertaa touhutaan? Niin tällä kertaa touhutaan pehkuja, olkia, pahnoja, TMS-kuivikkeita niin karholle ja pistetään ne paaliin. Eilen illalla ja viime yönä on puitu nämä ja tuossa on märkää. Siitä paluumies sitten ottaa myös ykköskarhon, kiitos. Niin viime yönä on puitu ja nämä tässä oli viskalla kylvetty ohravehnä sekuli. Seos. Joka näytti sille aikaisemmin, että se meni kuivuuden takia överiksi, mutta nämä monsuunisatteet, mitkä kerkes käyvä sitten. Mä oon semmonen pelto itse asiassa, että tämä kasvusto tässä, niin on kaiken muun kokenut paitsi lumisatteen tälle kasvukaudelle, että mä tuolla rauhin viskalla kylvettiin jousikkaalla pikkusen joustopikki äkkillä vettiin sitä pinnasta, että mullattiin se. Ja sitten tuli se ultimaattinen poutajakso, että se karahti kuivuuttua pinta ja se suorastaan halkeili. Ja sitten se näytti, että siellä ei idä kaikki tavarat. No, sitten tuli ne monsunisatteet paikallisen metsäkonepajan pihalta telattiin vyöry tuohon oijaan. Kuulemma, en minä sitä ole nähnyt. Nyt on niitä juttuja. Onko ne pyörinyt vai eikä ne ole pyörinyt, mutta kuitessiin. Niin, tästä kuitessiin, mutta taitaa tulla uusi slogani. Tää pitää käyttää myöhemmissä jaksossa. Niin mahdottoman märkkeä. Oikeastaan siitä lähti ihan se oilliste sitä märkkeä. Kosteita saetta. Ja pinnapinnaita sai. Kasvisuojeluaineita ajettua näihin. Ja mut sieltä se sitten rupes versomaan ja kasvamaan ja myös ne aukkopaikat, missä näytti, että sitä ei tule sitä tavarata, niin se on kyllä, siinä on sitä tavarata. Tietä ihan hyvästi lähti, jos voin, tein laskee ne johtajaksen kanssa, että paljonko tietä nyt sitten lopun viimein lähti sitä tavarata, mutta hyvin sitä lähti. Ja duoda. Tosiaan niin sitä jarakikasvuahan siinä on mahdottoman paljon, mutta kun ne tuoreena litistetään, niin se nyt ei ihan niin hirveästi haitanut tuolla seassa. Seassa kuitenkin valtaosa on ihan valmistettavaa hulluna. Sillä on iso kivi. Valmista tavarataan ja niin kuin sanoin, taisin sanoa, että pystyvät yöllä poimimaan, kun ei tullut kastetta. Tietysti jossain vaiheessa se tuili. Ja en tiedä, onko ne jo tälle päivälle aloittanut poimimaan. On tuo taivas kyllä sen näköinen, että pitäisiköhän tämä lopettaa, kun meidän paremmat pehkut taittaa olla tässä. Ei se ole luvannut saetta, mutta tuo sitä pitää sitä empimään, että suottapi olla sataa, mutta eipä ihan varma ole. Ruppee tuntumaan, että ne on meteorologit laittaa aina keväällä pausenapiin tai reknapiin
tai replay-napin päälle, kun ne lähtee lomille. Se koko ajan toistaa sitä sammoa, sinne kahden viikon päähän sitä saetta ja viikon päähän polttoa ja ei saa. Ja sitten se saattaa ihan varmasti joka kerta. Niin kuin varmaan mä nöydyt nämä äkkiä ihan överiksi, mutta... Mut, toivotaan, että ei mene. Ja... Nyt ei olekaan rokkikarhotin perässä. Valitettavasti. On semmonen vispilää. Tuolla näkyyköhän se tuon peilistä. Mä kohta kellä tuon kameran. Kameran toisinpäin. Tuo, mutta nää vähän kerron mihinkä meillä männöö nämä pehkut. Pehkut eli oljet ja eli osittain niitä käytetään, jos on semmosia, varsinkin vehnän pehkut ja jos on heinä kasvanut pidemmäksi, että se ei ole oikein hyvää kuivikkeena, niin niitä käytetään apeissa, jos tarvitsee köyhittää sitä apeetta tai pumppareille maan täytteeksi, niin se menee sinne. Sikäli mikäli ei ole semmoista säädörehua, joka on siinä. Tämähän on tämmöstä, tämä nyt on kuivia, tai tulossa kuivia, jos eivät kastu. Elikkä ohra ja kaura on semmosia hyviä, mitkä meillä mennään kuivikkeeksi. Kuivikekäyttöön ja mitä sitä tarvitaan sitten. Joku 600-700 paalia, 600 paalia on semmonen oikeastaan minimi, mitä me tarvitaan. Siinä voi vielä olla semmonen pikkunen puskurivaraa, mutta en tiedä saadaanko tänä vuonna niinkään paljon. Yritetään ainakin. Huonoja pehkujahan sopii aina, mutta mut. Se sitten sinä, kun sitä märkeä pehkua laitat, se hommasta pehkua sinne kuivitteeksi, niin se on säkkää eläminen hyvää. Hyvää tietenkään. Ja se on niinku tästä viljasta hyödynnettäkillä mahdollisimman paljon. Oljet ja sitten tuo itse jyvää tavara erikseen. Mä yritän tuosta puimisestakin saa sitä videota otettua, mutta nyt on niin hektinen ollut tämä aikataulu, että en oo kyllä niin. Sen verran on kerinyt puimuria näkemättä, on nähnyt, että se on ollut pellulla. Mutta ei puhettakaan, että olisin lähtenä sitä kuvailemaan. Kahdella puimurilla, nyykkärillä puivat. Puivat ja luokkoon tulloon. Jälkeen tulloon hyvästi siinä. Pellot on märkiä. Mutta nyt on semmonen, että nyt niitä on pakko vaan olla. En tiedä, saadaanko kaikkia otettua, joudutaanko pitämään taako välissä. Mut yritetään ainakin ennen kuin tullaan tuossa sade. Tämän videon jälkeen ollaan varmasti paljon viisaampia sen asioissa. Ja katsotaanpa, mennäänkö ajolinja tällä pellolla sinne päin. No. Mitä tapahtuu? Pyytyy herki. Ottaa nappia vaan, polita hipaasi. Niin. Ei mitään, jatketaanpa minä tuosta, niin yritän kuvata tätä karhotinta vielä. No joo, no niin. Äsken olin kuvannut tuo kamera ihan itsekseen. Omine aikonne. Mut joo, siellä on semmonen vispilöinen. Ei oo rockikonsernin kone tällä kertaa. Nyt on tuommoinen Poettingeri. Se on tuota Lainassa. Olikohan se 762C mallitta. Elikkä alta 8 metrin työlempös.
ylevyys, mutta tähän operaatioon varsin välttävä. Välttävä, että laitetaan tuota niin kaksi noita. Mikähän Ressonin taittopöytä se on tuolla puimuriurakoitsijalla, niin näitä kun laittaa kaksi yhteen, niin se mukavasti jäpi kuohkeeksi tuo karho ja se vielä kuivaa siinä. Se on opittu näissä pehkuja kerätessä, että ikinä ei pidä mennä puimurin jäljestä suoraan näitä kerreemmän. Ne ei oo kuivia siinä. Ne voipihan ne olla jossain kuivia, mutta tiedäpä ei vaan ne. Niin. Se saadaan vielä kuivahtamaan tuossa ja sitten se karho on paljon tuota tasaisempi tämän karhotuksen jäljiltä. Kun että se on tuon puimurin jäljiltä, siinä on välillä tyhjiä ja semmonenhan se on. Se on tuolle paalaimellekin parempi, tuolle punaisellekin paalaimelle parempi siinä vaiheessa. No tästä näytästä sitten nämä, tästä lähtis ihan hyvää tavaroita. Tavaritsia. Flunssakin on ruvennut pikkuhiljaa hellittämään. Ainakin silloin on, että ihan koko aikaa tarvii aivastella. Tää on tietysti vähän sen vielä kurkussa tuntuu, että kun tarpeeksi puhkuu, niin rupee karvapallo tulemaan sinne kertymään, niin joutuu sitten rykiimään. Ja pikkusen ehkä poskiontelossa on vielä jotain, niin kyllä se siinä tää illalla höyryhengetellä tuon. Mitäs se on semmonen? Vähän kokiksen sävyinen semmonen juoma, niin purlailla sille vähän sen, niin jos se ruppais pöpöt häviä. Mut. Oiskohan mulla mitään hyviä juttuja tähän laukoja? Laukoja. Mulla ehkä tähän saamaan on mitään. Katsotaanko ruvetaan tuossa tuupittamaan. Ja minä yritän sitä puitia. Ja litistyshommahan se on näkemätä ihan kokonaan. Mä ruppaan venymään nämä viljimit, minä teen siitä omaa viljimit sitten. Että suolta nyt kaikkea herkkua samalle viljimille. Ja. Katsotaan, pitää tuossa niitä spesiaalivideoita ruveta tuota niin suunnittelemaan. Näitä kun tullaan teitä tilloja, nyt sinne tullaan ihan mukavasti. Kiitoksia vaan siitä. Niin. Mutta ei siitä se enempätä. Ei ole mitään ultimaattista, mutta semmosia. Sanotaan nyt vaikka tämä 2500 spesiaalivideo. Tehdään, mutta että minkälainen se on, niin siitä kerron myöhemmissä jaksoissa. Se on jo työn alla. Ja. Ei sinä mitään. Minä sieltä tuoskamairassa virittoon. Ja kahtelen tuosta niin seuraavista tilanteista lisää.